Tervehdys. Mun nimi on Jesse Kinnunen. Mä toimin Martela-seudun analytikkona Indresillä. Indres on tänään julkaissut laajan yhtiöraportin Martelasta ja se on ladattavissa maksutta osoitteessa www.indres.fi. Tässä videolla mä käyn lyhyesti läpi, minkälainen Martela on sijoituskohteena ja minkä takia Martela on mun mielestä yksi Helsingin pörssin houkuttelempia osakkeita, vaikka sen osakekurssi on noussut tänä vuonna yli 200%. Martela on Suomen suurin ja Pohjoismaiden suurimpia työ- ja oppimisympäristöihin keskittyneitä yhtiöitä. Yhtiön liikevaihto oli vuonna 33 miljoonaa euroa ja sen palveluksi työskenteli viime vuonna noin 620 ihmistä. Martela raportoi tällä hetkellä liiketoimintansa kolmessa eri segmentissä. Suomi ja Ruotsi, joka vastaa yli 20% liikevaihdosta, International, joka vastaa 15% liikevaihdosta ja sitten muut segmentit, joka on 1% liikevaihdosta. Olennaista tässä on se, että näiden kaiken segmenttien tuotannosta, hankinnasta ja logistiikasta huolehtii tämä sama Customer Supply Management segmentti, jolla on logistiikkakeskus Nummelassa Suomessa ja kaksi komponenttitehdas, yksi Kiteellä, yksi Varsovassa Puolassa. Ja tämä Customer Supply Management segmentti on sen ansiosta Martelan tuotantoon tilausohjattua, joka tarkoittaa sitä, että suuri varastointi ei ole tarpeen. Martelan varasto on suhteellisen pieniä. Ja toinen erityispiirre siinä on se, että se on alihankintapohjainen se tuotanto. Eli Martela pystyy suhteellisen helposti sopeuttamaan tuotantoon markkinaympäristön kysynnän muutoksiin. Martelan liiketoiminnassa on viimeisen 10 vuoden aikana ollut havaittavissa 4 eri vaihetta. Ensimmäinen vaihe oli 2006-2008 ennen finanssikriisiä. Martelan tuloskehitys oli aika vahvaa. Mutta sitten 2009 finanssikriisin takia Martelan liikevaihto laski yli 30%, mutta tulos pysyi silti positiivisena, yhtiö onnistui sopeuttaa liiketoimintaansa. Mutta sitten finanssikriisin jälkeen yhtiössä tehtiin strategisia virheitä. Martela lähti investoimaan voimakkaasti ilman selkeää strategista suuntaa ja reagoi liian hitaasti markkinaympäristön muutoksiin. Sitten vuonna 2012, kun toimistohuonekalujen kysyntä lähti laskuun, niin Martela ei enää onnistunut sopeuttaa liiketoimintaansa, jolloin sitten liiketulos romahti voimakkaasti tappiolle. Ja nyt tällä kriisivaiheessa yhtiö on ajanut merkittäviä säästöohjelmia, on ajanut yli 10 miljoonaa euron säästöohjelmia kiinteissä kuluissa. Ja näiden säästöohjelmien takia sitten vihdoin 2015 Martelassa nostui liiketoiminnassa selkeästi kannattavaksi. Ja nyt sitten ollaan tässä uudessa strategisessa vaiheessa, jossa Martelan liikevoitto on parannut kasvu-uralle, yhtiössä on uusi toimitusjohtaja ja uusi selkeä strateginen suunta. Martela viime vuosina kokenut aika merkittävän strategisen muutoksen tappiollisesta toimistohuonekalun valmistajasta palvelu- ja ratkaisuyhtiöksi. Nykyisin Martelan liikevaihdosta noin 15% muodostuu palveluista. Ja tämän yhtiön strategian kannalta on merkittävä tämä uusi lifecycle-elinkaarimalli, jonka yhtiö lanseeraa vuonna 2014. Tämän mallin kantavana ideana on se, että Martela tarjoaa tämmöisen jatkuvan ylläpitopalvelun työympäristöstä ja kerää asiakasyritykseltä jatkuvan lifecycle-palvelumaksun. Ja samalla asiakasyhtiö syrjittyy käyttämään Martela monitilatoimistoa. Ja tässä Martela monitilatoimistossa tämä vaatii yleensä vain keskimäärin 10 neliötä per toimistotyöntekijä tilaa, kun perinteisessä toimistossa Suomessa on ollut noin 15-25 neliötä per työntekijä. Eli välittömästi toimitilakulut laskee, vuokrakulut laskee, siivouskustannus laskee, energiakustannus laskee. Paitsi että kulut laskee, niin myös tyypillisesti henkilöstötyytyväisyys kasvaa, koska on uusi, siisti ja toimiva työympäristö. Niin tyypillisesti työntekijän tuottavuus kasvaa. Ja tämän etuna on sitten kokonaisuutena se asiakkaalle, että tämän työympäristön kokonaiskustannus laskee jopa 35% vuodessa. Martelan strategiset painopistealueet on täällä. Ensimmäisenä on tämän lifecycle-malli, mitä käytiin läpi, sen implementointi muihin Pohjoismaihin, erityisesti Ruotsiin ja Norjaan. Aikaisemmin se on ollut kunnolla käytössä vain Suomessa. Toinen strateginen painopistealue on sitten kannattavuuden jatkuva parantaminen. Ja osana tätä yhtiö ilmoitti nyt kesäkuussa vetäytymänsä omista myyntitoiminnoista Puolasta ja Venäjältä. Ja näillä kaikilla yhtiö tavoittelee sitten pitkällä aikavälillä 8% liikevoittomarginaalia ilman kertaluontoisia eriä vuonna 2018. Me arvioidaan, että Martela yltää jo toteutetulla säästöohjelmilla noin 5% liikevoittomarginaalin lähivuosina ja noin 1 euron osakekohtaiseen tulokseen. Meidän ennusteet ei sisällä merkittävää läpimurtoa tässä pohjoismaisessa lifecycle-strategiassa. Me nähdään, että se on enemmän kasvuoptio sijoittajan kannalta. Mikäli yhtiö onnistuu siinä strategiassa, niin on se potentiaali yltää myös huomattavasti meidän ennusteita korkeampaan kannattavuuteen. Joo, tässä sitten tiivistyy yhdellä kaupalla, minkä takia Martela on meidän mielestä hyvä sijoituskohde. Eli ensinnäkin Martelan jo viimeisen 3 vuoden aikana jo toteuttamat kustannussäästöohjelmat nostaa yhtiön kannattavuutta lähivuosina. Ja tämän lisäksi tämä vetäytyminen Puolasta ja Venäjältä tukee yhtiön kannattavuutta myös. Ja näiden tekijöiden ansiosta niin yhtiön tulos kasvaa meidän arvioiden mukaan yli 15% lähivuosina.
Ja toinen arvoajuri on sitten yhtiön riskiprofiili, mikä on madaltunut. Martan tase on nykyään nettovelaton, sillä on vahva kassavirta, ei juurikaan investointitarpeita. Ja tämän takia me ennustetaan, että yhtiön osinko nousee lähivuosina huomattavasti. Ja osinkotuotto on meidän ennusteen lähivuosina yli 5%. Ja kolmas arvoajuri on sitten yhtiön arvostustaso. Me nähdään, että se on hyvin matala tällä hetkellä. Martellan ensi vuoden PE:n ennustelu on 10, ja EV EBITDA, eli tämä käyttökatekerroin on 4. Me nähdään näissä kertoimissa selkeät nousuvaraa. Ja myös sitten tämän meidän ennustaman tuloskasvun takia nämä kertoimet laskee hyvin nopeasti. Eli kahdesta tekijästä tästä meidän ennustamasta tuloskasvusta ja arvostuskertoimien normalisoitumisesta me odotetaan, että osakkeen vuotuinen tuotto-odotus on yli 20% lähivuosina. Tässä on sitten yhteenvetona Martellan sijoitusprofiili. Meidän mielestä Martella profiloituu selkeästi käänneyhtiöksi kautta osinkoyhtiöksi. Eli Martellan jo toteuttamien kustannussäästöohjelmien takia lähivuosien tulos nousee merkittävästi. Ja tämän lisäksi yhtiöllä on tämä life cycle -kasvuoptio Pohjoismaissa. Hyvässä skenaariossa osakkeessa on huomattavaa nousuvaraa. Martella itsellä on pitkän aikavälin kannattavuustavoite vuodelle 2018 saavuttaa 8% liikevoittomarginaali ilman kertaluontoisia eriä. Mikäli yhtiö yltää tähän tavoitteeseen, niin meillä on arvioitu, että Martellan osakekohtainen tulos olisi noin 1,20 € vuonna 2018. Ja osakekurssi olisi silloin meidän hyväksymällä 12 PE-kertoimella yli 20 €. Tässä oli meidän lyhyt tiivis videoanalyysi Martellasta. Meillä on tosiaan julkaistu tänään laaja yhtiöraportti Martellasta, joka on ladattavissa maksutta Inderesin nettisivuilla www.inderes.fi. Kiitos ja hei hei!